Tuomas Takalo. Moi. Tänään on aihe, joka on ollut kaikkien, jotka seuraa näitä fysiikkalajeja ja fitnesslajeja, niin varmaan niin kuin moni on odottanut, että tapahtuuko se. En ole oikein miettinyt sitä itse, koska olen elänyt siinä lähellä koko ajan näin, mutta mielenkiintoinen aihe, niin kuin sanoisinkin, että ehkä vuoden kovin comeback. Vai mitä? Eli kehu nyt vähän. Niin, tosiaan. No, tämä on vuoden 2021 IFBB Pro-kortti. Mä tosiaan otin jo viime vuonna tämän Pro-kortin takas. Ja sitten tästä maailmantilanteesta johtuen, niin päätinkin sitten, että vasta tämä vuosi on se vuosi, jolloin mä tulen palaamaan kisalavoille. Jep, ja tuommoinen korttihan ihan joka lompakosta löytyy, sanotaanko näin. Että. Ja sitten, no, joku voi sanoa, että mie puhun ehkä kotia päin tässä. Mutta niin kuin, se tie tavallaan, että miten, jos ei joku tiedä, niin miten Anna on Pro-kortin saanut, on se, että on ensin voitettu SM-kisat, EM-kisat, MM-kisat, sitten on haettu Pro-korttia ja sitten vielä Pro-kisatkin on voitettu. Eli sitten voi sitten tähänkin sanoa, että voi niin kuin kokeilla niin sanotusti peräänsä. Se on todella niin kuin ollut kivinen tie niin sanotusti siihen, että miten se on siihen aikaan saatu se kortti. Ja muutenkin minä olen sitä mieltä, ja taas kotia päin aivan sama, olen sitä mieltä, että Anna on saanut niin kuin liian vähän minusta tunnustusta siitä, mitä se on saavuttanut. Ja niin kuin se, että minä väitän, ja kaikki, jotka on lajia seurannut, niin väittää todennäköisesti samaa, että jos Anna ei olisi pärjännyt niin hyvin ja tuonut lajia Suomeen sitä, ja levittänyt sitä niin kuin Suomessa, kuinka paljon kun sen oman menestyksen kautta tullut kaikkien naiskilpailijoiden niin kuin naiskilpailijoille nimi esiin, niin bikinifitness ei olisi sillä tasolla Suomessa, mitä se on nyt. Ja tiedän, että Anna on supervaatimaton tämän aiheen kanssa ollut aina, mutta se on fakta. Se ei olisi sillä tasolla ja sitten yleisesti se vaikuttaa kilpailijamäärin nykyään ihan varmasti. Mm. En kommentoi. Niin, mutta mietin, että se on fakta. Me päätettiin alusta asti, sen päätit varmaan ennen minua, että mie en sotkenut mihinkään valmentamiseen liittyen, koska meillä on hyvin tärkeää, että meidän parisuhde säilyisi hyvänä, eikä siellä tule mitään ylimääräistä biiffiä, niin sulla on valmentaja. Se itse asiassa Brasiliasta semmoinen kuin Team Pannain, eli no, heidän tiimissä nyt tällä hetkellä on edellisvuoden bikini-olympiavoittaja ja Etila, siis ihan niin kuin menestyneitä kisaajia, ja tosiaan mä vähän tein sellaista taustatyötä, kun mä päätin ja yritin niin kuin miettiä, että kuka se valmentaja voisi olla, ja sitten tuli tosiaan, kun kuitenkin itsekin valmentamisesta tietää asian jos toisenkin, niin tuli siis sellaisia ihan niin kuin kummallisia metodeja juttuja tavallaan niin kuin esille, siis sellaisia, että kyllähän se paino nyt tippuu, jos sä vedät niin kuin 900 kaloria tyyppisesti, mutta sitten se, että sä kutsut itseäsi tyyliin ekspertiksi, niin se niin kuin vähän särähti korvaa, ja tosiaan just se, että päätettiin, että kun moni aina niin kuin ehkä olettaa, että okei, no Tuomas nyt varmaan sitten lähtee sua valmentamaan, niin ei. Ja ehdottomasti niin kuin yhdessä voidaan, jos aikataulut vaan sen sallii, niin vetää treenejä. Se ei ole niin kuin ongelma, ja se ei ole ongelma mulle, että joku mulle niin treenejä vetää, vaan ehkä sitten se, että tavallaan mä haluan, että se valmentaja on ihan ulkoinen henkilö, eikä me kuitenkin tehdään yrittäjänä yhdessä töitä ja meillä on perhe ja parisuhde ja kaikkea, niin sitten se, että Tuomas on vielä mun valmentaja, niin se saattaisi olla hieman liikaa. Mutta tosiaan, niin kuin pähkinänkuoressa, enkä edes kärjistä, niin just semmosia, kun Anna tutki niitä tiimejä tyyliä, että monta tonnia on se valmennus niin kuin vuodessa. Ja sitten se kuuli just toista kautta sitä, että se heti alussa vetään kalorit tyyliin vähän yli tonniin, ja sillä ei ole mitään järkeä. Mm. Ja
se, että... Ja sitten kun just niitä, että kun on superiso tiimi, joka on vielä kansainvälisesti niittänyt menestystä, jos siellä on tyylin 1000 kilpailijaa, niin kyllähän niistä niinku osalla toimii se, osa, varmaan joku pääsee kuntoon, jollekin ei tule mitään ongelmia siitä, mutta niin. Se, että ei siihen kannata rahoilla. Niin, ja sitten tavallaan toi on mulle sellainen tie, mistä mä olen itse joskus silloin aikoinani hyvin tietämättömänä lähtenyt liikenteeseen silleen, että mikä ehkä sitten tavallaan yllättikin jopa niin kuin näin vuosien jälkeen, että vieläkö jengi niin kuin hypettää tavallaan tota, että joo, kyllähän siinä niin kuin kondikseen pääsee, mutta sitten, että minkä hinnan sä tavallaan niin kuin siitä maksat. Ja tosiaan jonkin aikaa sitten oli se juttu, missä Hesarista puhuin valmennuksesta ja eri tyyleistä ja näin, niin edelleenkin sanon sen, että saman lopputulokseen voi päästä hyvin monella eri tavalla. Ja ehkä just sit se, että mä olen mun virheeni tehnyt tavallaan niin kuin matkalla siihen kisakuntoon useamman kerran. Ja mä tiedän, että en niitä todellakaan enää tule tekemään. Ja toi, niin aion päästä siihen lopputulokseen niin kuin eri tavalla. Eli ehdottomasti se, että niitä kaloreita pystytään pitämään pidempään korkeammalla. Ja sitten vaikka, että se dietin pituus on vaikka pidempi, mutta ei mitään sellaisia niin kuin hullu radikaaleja muutoksia. Ja sitten tässä on myös tullut sellainen, että niin kuin, kun ne virheet on tehnyt ja nähnyt, että mitkä asiat kärsii niin kuin ympärillä, niin ei halua, että se parisuhde kärsii. Ja sitten vielä se, että kun meillä on pieni poika, niin semmoinen niin kuin, tavallaan tässä on vielä semmoinen kolmas osapuoli, kenen kanssa pitää jaksaa tai saa. Ja niin kuin, että pitää olla sitä energiaa jaksaa tehdä, niin asiat täytyy toteuttaa tällä kertaa hieman eri tavalla. Yksi tuota, joka ei varsinaisesti liity sinun valmennuttaan, no liittyy, tai niihin mitä tutkit, niin me niin kuin hämmästelen sitä. Sitten me seuraan somessa paljon valmentajia, ulkomaalaisia, guruvalmentajia ja kaikkia, niin edelleenkin se valmennus on treeni, ravinto, lepo. Siellä ei ole mitään mindsetistä, stressistä, hengittämisestä, että miten se on mahdollista, että niin kuin, no en mieti. Ja ollaanko me väärällä tiellä siellä, että me tuodaan liikaa siihen valmennukseen? Ei, ei, koska se on niin iso tekijä, se stressi ja se, miten se... Ei voi ajatella, että nämä pää ja keho toimii erillisinä yksikköinä, vaan se, että ne vaikuttaa keskenänsä toki ja kaikki lähtee päästä, niin miten sitä ei tuo valmennukseen, jos olet joku kärkinimi jossakin maassa. Se on tosi hämärää minusta. Mutta... Ehkä se voisi olla semmoinen asia, mikä korostuisi tavallaan niin kuin henkilökohtaisessa valmennuksessa, että se vaatii sellaista vuorovaikutusta enemmän. Ja totta kai se työllistää enemmän niitä valmentajia, mutta kyllä mä uskon, että niiden urheilijat pääsis myös parempiin lopputuloksiin, jos niillä olisi sellaista mentaalivalmennusta, niillä olisi niin kuin työkalut siihen, kuinka ne pystyisi käsittelemään sitä stressiä. Kyllä. Ja tämäkin on yksi semmoinen osa-alue, niin kun lähtee nyt kisaamaan, että ne asiat on, että sulla on nyt erilaisia työkaluja tavallaan käytössä, että mitä mulle ei silloin joskus ole ollut. Että se on ollut vaan sitä, että tossa sulla on ohjeet, sit kun sä vähän sanoit, että nyt vähän tekee tiukkaa, ohjeet on vaan, että noudata ohjelmaa, piste. Näin on aina tehty. Niin, näin on aina tehty ja niin. Nyt tehdään jatkossakin. Niin, tai sitten se, että minä olen käynyt tämän helvetin kivisen tien, niin sinunkin pitää käydä. Okay. Mutta sitten tuota, kisa-ajankohasta ollaan, mikä se oli se alustava? No siis kisojahan pro-puolella on todella paljon, mutta suurin osa on Jenkeissä. Ja mitä mä oon kattonut tuota, Pro-liigan kisakalenteria, niin olisikohan siellä ensimmäiset Euroopan kisat ollut, tai jos ajatellaan nyt kesä-syksy kautta, niin Portugalissa heinäkuussa. Seuraavat olisi sitten Espanjasta, sitten siellä taitaa olla Unkari, Romania. Ja mä vähän veikkaan, että kyllä sinne vielä tulee jotain kisoja lisää, mutta pitää vähän niin kuin, ehkä se loka-akseli olisi niin kuin semmoinen, mihin lähdettäisiin tähtäämään, mutta pitää vähän ehkä niin kuin miettiä vielä sitä gameplaya niin silleen, että mille tavalla niin kuin ajanjaksolle ne kisat ajoittaisi, kuinka monta kisaa niitä tulee olemaan ylipäätään. Alusta vai siellä about kesä syksy. Syksy taitaa tietenkin riippuu tosiaan se, miten tämä koronatilanne elää niin. Sitten, että onko asiaa lähteä mihinkään. Mutta tosiaan että pro-kisojahan ei siis IFPP Pro-liigan kisojalle Suomessa järjestetty 90-luvun jälkeen muistaakseni. Taisi olla viimeksi Savolainen ja oli se joku Grand Prix.
En ole ihan varma. Saanen nyt kuitenkin sanoa, että mä oon aika muutamat Nordic Pro-kisat tuossa. Sori. On ja niitä muutamat ollut. Joo, niin on. Me olen, kun liitot on hajonnut, niin me olen jotenkin ollut sekaisin tästä asiasta, mutta on niitä ollut. Joo, on niitä ollut tässä muutamat, joo. My bad. Joo, mutta tosiaan nyt ei kuitenkaan siis muutamaan vuoteen ole ollut ja enkä usko, että niitä nyt ihan hetkeen kuitenkaan tulee olemaan ihan siis Pro-liigan kisoja Suomessa. Tosiaan veitti äsken tuota pakaratreeni tuohon minun päätoimi. Nyt minä just mietinkin, että silloin kun minä kilpailin, niin aamupalalla olin ilman tanktoppia aamupalapöydässä kisojen jälkeen. Ja omasta mielestä olin jumalattoman iso ja halusin näyttää sen muillekin. Niin sitten minun viereen tuli Roy Winkler myös tanktopissa, niin huppari löysi aika nopeaa päälle. Siis ihan tuohon noin lippavinossa. En olisi niinkuin ikinä, mitä siitä aasin siltana, että onhan noita pro-kisoja ollut, että tuskin SM-kisoissa oli se. Niin, tuskin se nyt tuli vaan mutta pyörähtää SM-kisoihin. Joku katkos päähän. Mutta joo, tosiaan mielenkiintoinen tulla ja aletaan tekemään, tai mietee sitä, Anna alkaa tekemään siitä sitten erillistä Road to-sarjaa. Katsotaan, että joku kisa kun lyö lukkoon, niin sitten sitä kohti, että katsotaan sitä kisavalmistelua ja sitä, miten se etenee ja kaiken maailman poseeraamista bikiniä ja mitä siihen kuuluu. Mm. Ja tosiaan ehkä ihmiset, jotka mua on somessa seuraillut, niin mä en oo mikään ihan kauhean kova tykittää siellä somessa ja jotenkin niin kuin mä koen mun arjen sellaiseksi, että se liikkuu aika lailla niiden samojen rutiineiden ympärillä ja ehkä sen takia mä en oo tuonut sitä tavallaan kauheasti niin kuin julki. Ja eli tiedossa on siis sitä treeniä, sitä arkea, mitä mä nyt teen oikeastaan viikon jälkeen, niin no, toivotaan, että se sisältö on sitten sellaista mielenkiintoista. Joo, kyllä. Ja sitten tietenkin saa ehdotella, että mitä siihen matkaan liittyen niin kuin haluaa nähdä. Mie nyt ehkä toimin siinä kameramiehen roolissa välillä ja kyselee jotakin, jos tulee mieleen, mutta eihän se minun keskity mitenkään, koska minä en ole kilpailemassa. Mm. Tavallaan kuitenkin, että okei, tässä on tullut taukoa niistä viimeisistä kisoista, mutta niin kuin, aika monet kisat on vyön alla ja onhan ne niin kuin jokainen preppi erilainen, mutta kuitenkin sitten se niin kuin elämä, mikä siinä ympärillä pyörii, niin ei ole mitenkään mitään maailmaa mullistavaa. Että mut se voi olla monille se, että tavallaan, että ja sitten jotka lajia seuraa, niin ne erot tavallaan siinä, että mikä on se SM Elite Pro, IFPP Pro, että mitä eroja siellä on kisa-asuussa, poseeraamisessa ja yleisessä tasossa muutenkin ja kaikkea, mikä siihen liittyy. Monella voi olla se, että jos ne ei ole esimerkiksi kilpailu tai seurannut niin tarkasti, mutta ne on kiinnostunut kilpailumisesti, ne näkee kaikkea sitä vähän, että mitä siihen kuulee ja mitä siinä matkalla voi tapahtua. Pyritään mahdollisesti myös siihenkin, että jos siellä menee joku huonosti, niin sekin voidaan näyttää, ettei tämä ole pelkkää ruusua. Tai sitten jos joku sanoo, että dietti on maailman ihanita aikaa, niin se valehtelee. Niin. Se on fakta. Ja tosiaan, mitä siitä on muuttunut, kun mä oon viimeksi itse kisannut, niin no siis poseeraukset on semmonen, mitä mä oon jo alkanut työstämään. Kiitos Suskille siitä. Todella suuri ja iso apu on ollut ja ehdottomasti palaan, mutta nyt niin kuin tavallaan tietää, että mitä niidenkin kanssa niin kuin lähtee tekemään. Et se on yksi semmoinen osa-alue ja totta kai niin kuin lajina mun mielestä tämäkin on kehittynyt ja fysiikat on niin kuin taas entistä kovemman näköisiä ja siihen itsekin pitää pyrkiä. Kisakunnot on kireempiä, niin kuin tietää, että mitä tässä lähtee hakemaan sitten. Ja nyt on aika hyvä semmoinen niin sanotusti tasainen lähtöalusta, eli että ei ole mitään suurempaa kuormaa muualta ja on aika stressitön lähtötilanne ja näin, että niin se pitäisi minusta olla aina se lähtötilanne. Tietenkin muuttuja voi tulla matkalla ja stressin aiheuttaja aina, niihin pitäisi saada reagoida, mutta jos on jumalaton mylly päällä joka paikasta vaikka muuttoa ja muuta stressiä, työstressiä ja lapsisairaat, mitä tahansa, niin silloin ehkä ei ole paras kohta lähteä vielä kisatietoisiin. Mm. Ja se on ehkä semmoinen juttu monelle, että ehkä sitä ei itse niinku tiedosta tavallaan, että okei, jos kysyt joltain, että onko sulla stressiä, koetko sun elämän nytten tasaiseksi ja näin, niin ehkä kaikki niin kuin edes tiedosta sitä kaikkea niin kuin
fyysistä tai henkistä kuormitusta, mitä niillä on, ennen kuin sitten vaikka lähdetään sille dietille ja ihmetellään, miksi tämä homma ei toimikaan. Voin sanoa, kokemusta löytyy. Joo, kyllä, kyllä. Se on joissakin asioissa se kantapään kautta oppiminen on kyllä oikeasti tosi arvokasta, että vaikka sitä ei ikinä niin kuin tietenkään halua periaatteessa niin kuin muille, mutta yleensä sieltä oppii aina jotain. Niin. Se, että miten asioita niin. ei välttämättä kannata tehdä. Niin, ja monet asiat on tehty väärin ja nyt tavallaan tietää ja on niin paljon kaikkea uutta infoa tullut sen jälkeen niin kuin omassa kehittymisessä ja meidän valmennustyössä ja mentaalipuolessa ja kaikessa, että on ihan kyllä niin kuin todellakin erilaiset valmiudet lähteä tekemään näitä juttuja. Joo, se on tosi siisti. Mutta näistä lähdetään liikkeelle ja ottakaa meidän kanavat seurantaan. Miekin mahdollisesti laitan niitä omalle YouTubelle, että porukka näkee sitä. Niin Anna Virmajoen kanavalta ainakin löytyy sitten. Mutta onko sulla vielä? Niin, laittakaa ehdottomasti jotain siis kysymyksiä, ehdotuksia, kommentteja niin kuin tähän matkaan liittyen, mitä te haluaisitte nähdä. Että minkälainen sisältö teitä kiinnostaisi, niin pyritään sitten sitä toteuttamaan. Sitten vielä käykää Spotifyssa Renne Korppilan podcastissa. Anna oli eilen siellä. Sieltä tuli melkein 1.5 tunnin juttelu tulevaisuuteen ja menneisyyden kisoihin ja kaikkia siltä väliltä niin liittyen. Niin käykää ihmeessä kuuntelemassa ja muutenkin Rennellä on hyviä juttuja siellä, niin kannattaa kuunnella. Kiitos kun katsoit. Kiitos.